Nyt on tarkoitus testata Ageman ikäpukua, joka vanhentaa minut alle 30 noin 80-vuotiaaksi. Tuo mukanaan vaivoja, näön heikkenemistä, liikuntakyvyn tällaista kankeutumista ja muuta. Päälle tulee reilut 20 kiloa tällaista vaikeuttavaa pukua. Katsotaan miten sujuu. Eli silloin kun ihminen ikääntyy, niin senhän kaikki nämä nivelten toiminta hankeutuu ja kaikki, paitsi on hankala suoristaa käsiä, niin on myös hankalampi koukuttaa. No ensimmäisenä täytyy sanoa, että maailman väri muuttuu nyt kun ottaa kellertävät vähän näitä heijastuksia edistävät pleksit tosta pois ja äänimaailma rikastuu melkoisesti. Kaikkiaan puvun kokeileminen on aikamoinen elämys. Tässä jäykistyy ja tulee kyllä elämä raskaammaksi melkoisesti, että hikeä pukkaa, vaikka puku on ollut päällä alle 5 minuuttia.